3, 2, 1, 0, and liftoff. Nice to be in orbit. Tekoälyn kehitys herättää ihmisissä hämmennystä ja yrityksissä pelon siitä, että ne jää junasta ja ihmetellään, että onko alustatalouden jättiläiset jo vieneet kaiken. Meidän täytyy kysyä, että mikä tässä tilanteessa olisi järkevä strategia suomalaisille korkeakouluille ja yrityksille ja mihin noin pitkällä aikavälillä kannattaisi investoida. Toisin sanoen, mikä on tekoälyn seuraava suuri kehitysloikka? Näitä hiukan keskikokoisia isompia kysymyksiä me mietitään tänään. Tervetuloa Ratkaisijat videokastiin signaalikäsittelyn professori Joni Kämäräinen. Kiitoksia. Joni, sä oot suhtautunut tekoälyyn huomattavan tyynesti ja positiivisesti. Sä kerroit, että sun oma poikas valmistautuu YÖ-kirjoituksiin ja hän käyttää jatkuvasti lukemisessa apuna ChatGPT:tä ja se on sun mielestä ihan ok. Kyllä se on. Aluksi mä ajattelin, että mä pääsen kerrankin loistavaan poikani silmissä, kun mä pystyn auttamaan jossain laajan matematiikan tehtävissä ja niin edelleen, mutta mä olen huomannut, että ei mua tarvita yhtään mihinkään, koska hän kysyy siltä ChatGPT:ltä apua niihin. Hän kysyy siitä omasta vastauksestaan, että onko tämä nyt ok, tai sitten jos se menee väärin, että no, missä se virhe täällä on ja niin edelleen. Ja musta tuntuu tietyllä tavalla, mä ajattelin, että se on tosi positiivista, koska se tarkoittaa, että se laajaa matematiikkaa osaava apulainen on kaikkien käytössä silloin, että se ei olekaan enää, että sehän onkin tämmöistä demokratisoi matematiikan osaamista ja en mä näe siinä positiivisia puolia. No miten ja mihin sä itse käytät tekoälyä? Sä olet tekoälyn tutkija ja kehittäjä, mutta noin arkipäiväisesti omassa duunissa. Mihin sä käytät sitä? Siis mä käytän sitä todella vähän, että itse asiassa musta tuntuu, että kaikki nuoremmat kollegat käyttää sitä paljon paremmin, mutta mä käytän sitä tosi tylsää juttuun. Esimerkiksi mun englannin kirjoittaminen on edelleenkin melko heikkoa, johtuu siitä, että mä olin tosi laiska koulussa sen suhteen. Niin mä aika usein kysyn, että no miten se, jos mä en saa millään muotoiltua jotakin lausetta silleen, että se tuntuisi hyvältä, niin mä kysyn sitten tekoälyltä, että no miten se tämän lauseen kirjoittaisi, että se kuulostaisi hyvältä. Siltä, että se kuulostaisi professorin kirjoittamalta sille. Ja sieltä tulee aika usein aika hyviä noita juttuja. Sitten mä käytän semmoista työkalua, niin kun mä tutustun uuteen aiheeseen, niin mä kysyn, että mitä tämä tarkoittaa, ja mä käytän sellaista työkalua, mikä niin kuin antaa mulle referenssit, että se ei ole se ei niin sanotusti tuota sitä hallusinoista tekstiä, vaan se käy läpi referenssejä ja niistä muodostaa sen vastauksen siihen. Niin se on hyvä, koska mä sitten lähden lukemaan niitä referenssejä, mitä sieltä löytyy. Henkilökohtainen avustaja. Kyllä. Antaa sulle vähän vinkkejä eteen. Kyllä. Otetaan vielä pakollinen poiminta alkuvuoden uutisvirrasta. Kiinalaiset DeepSeek ja Alibaban QVQ tuli aikamoisella rynnäköllä markkinoille tammi-helmikuussa. Miten sä tähän suhtaudut? Nythän näyttää siis siltä, että ne on pudottanut tekoälyn tuottamisen kustannukset aivan eri niin kuin hintaluokkaan. Ja onko tämä illuusio ja jos ei, niin mitä siitä seuraa? Tietyllä tavalla se on mun mielestä tosi hyvä juttu, koska jos se olisi pitänyt paikkansa, mitä Googlet ja Facebookit ja muut sanoo, että pitää olla miljardiluokan investointeja laskentakoneisiin, niin sehän olisi tarkoittanut sitä, että esimerkiksi Suomi olisi täysin ulkona siitä kisasta. Mä aina mietinkin, että onko se pelkästään mainoskikka, koska niin kun sanomalla näin, niin sähän pelotat aika monia pois siltä kentältä, mutta pakosta tuli hyve Kiinassa, kun ei ollut niitä laskentaresursseja, niiden piti alkaa ehkä miettimään uudella tavalla sitä. Siellä en tiedä, mistä se paine tuli, että tämä pitää nyt ratkaista. Ihan sama, onko teillä niitä kunnon laskentakoneita vai ei. Ja ne ratkaisi sen. Ja nythän tämä on toki kaikille niille, jotka on sijoittanut siihen Facebookin ja Googlen tarinaan, niin sehän saattaa tarkoittaa sitä, että sijoituksista ei tulekaan niin hyvää nettoa takaisin. Mutta se on hyvä juttu, koska me tarvitaan haastajia. Se ei voi olla, että Yhdysvallat johtaa kaikkea tekoälyssä.
Eli siis se on avannut Suomelle tietyllä tavalla oven. Ovi on nyt taas vähän auki, jos me ollaan vaan nopeita ja Kyllä, siis ketteriä. ennen tätä mä olin paljon pessimistisemmin. Mä ajattelin, että tämä oli nyt mennyt kokonaan, että tässä pitäisi olla vähintään niin kuin koko Euroopan investointeja porukassa siihen hommaan. Mutta nyt tämä tarkoittaa sitä, että itse asiassa tekoälyä pienemmilläkin mailla ja pienemmillä resursseilla niin on mahdollista mennä sinne ihan niin kuin kärkeen. Mutta vaikka näin on, niin siltihän on tietysti realiteetti, että Suomi on pieni ja meidän resurssit, se raha, joka me voidaan tähän laittaa, ne ihmiset, jotka me voidaan laittaa, laskentatehot, ne on kaikki suhteellisen pieniä. Niin miten sä näet, että mikä rooli Suomella tämmöisessä kehityksessä voi olla tai mikä itse asiassa Euroopan rooli voisi olla tässä kaikessa? No siis ensimmäinen kysymys, mikä mulle tulee mieleen on, että onko tekoäly, onko siellä vielä jotain massiivisia kehitystarpeita. Ja niin kuin jollain tavalla musta tuntuu, että se niin kuin nyt tämänhetkinen se niin kuin loikka alkaa olla loikattu. Ja nyt ehkä olisi paljon järkevämpää kuin investoida ihan puhtaasti semmoiseen niin kuin perustekoälytutkimukseen. Pitäisi kysyä, että mitkä on ne alat, mitkä on niin kuin olleet jämähtäneinä pitkän aikaa, koska ne ovat vain odottaneet, että nämä työkalut sieltä tekoälystä tulisi, ne otettaisiin käyttöön ja sitten ne alat lähtisivät menemään vauhdilla eteenpäin. Ja sen takia mä oon sitä mieltä, että niin kun, nyt tämä on tämä, mitä mä viljelen jo kyllästymiseen asti, että jos me mennään nyt investoimaan tekoälyyn, niin me lähdetään menemään sinne, missä se kiekko on tällä hetkellä. Kun meidän pitäisi katsoa, että ketäs täällä on vapaana, kenelle syötetään seuraavaksi, mieluummin mennä sinne. Vanha Wayne Gretzky metodi. Joo, mutta mä tykkään siitä, siinä on niin kuin paljon järkeä. Hyvä, mennään tähän asiaan kohta vähän yksityiskohtaisen, mutta katsotaan sitä ennen pieni insertti, minkälaista sun työ on ja minkälaisten asioiden kanssa te tässä askartelette. Robotiikka on mun mielestä siinä mielessä mielenkiintoinen, että oikeastaan sillä on kaksi isoa ongelmaa. Se ensimmäinen ongelma, että miten robotti pääsee paikasta A paikkaan B, eli puhutaan navigoinnista, mikä on ihmiselle ja oikeastaan suurimmalle osalle eläimistä niin aika luonnollista, mutta mikä meidän pitää ratkaista, että me voidaan päästä ne robotit tuonne maailmaan. Ja sitten se toinen suuri ongelma on, miten se voi poimia tavaroita. Itse asiassa ihmisen käsi on todella monimutkainen. Me ollaan jopa eläinkunnassa todella harvinaisia työkalun käyttäjiä ja se on jonkunlaista todella monimutkaista päättelemistä meidän sormien ja käden avulla. Ja nämä kaksi asiaa meidän pitää ratkaista, liikkuminen ja tavaroiden manipuloiminen. Robotiikka ja robotit, siis nehän on tällainen oikeastaan, missä kaikki insinööritieteet yhdistyy. Sillä tarvitaan oikeastaan kaikkia mahdollisia insinööritieteiden osa-alueita. Ja se tarvitaan sen takia, koska me yritetään rakentaa jotain samanlaista kuin esimerkiksi ihminen tai sitten joku liikkuva auto. Eli sen lisäksi, että se pitää pystyä tietokone ajattelemaan, mitä siellä tapahtuu ja mitä se tekee, niin siellä on myös niitä liikkuvia osia, jotka pystyy vaikuttamaan maailmaan. Se pystyy poimimaan asioita, kantamaan asioita ja menemään paikasta toiseen. Ja se on se, mikä erottaa niin kuin robotiikan esimerkiksi tietotekniikasta sinällään. Robottinäkö, robot vision ja robot learning, eli robottioppiminen, niin ne on mun mielestä mielenkiintoisia, koska tietyllä tavalla robotiikka perinteisenä alalla, niin se on samalla tavalla vähän niin kuin jämähtänyt, niin kuin tietotekniikka pitkän aikaa oli. Että me yritettiin ratkoa asioita, mitä me luultiin, että insinöörit pystyy tekemään ratkaisun siihen, mutta osoittautui, että me tarvittiin tekoäly, mikä itse asiassa oppii ratkaisun siihen. Ja nyt on kyse ihan sama juttu robottien kanssa, että robotit tulee, kun niihin viedään nämä koneoppiminen ja tekoäly, niin ne itse asiassa oppii ratkaisuja. Ja sen jälkeen meillä on oikeasti jotain todella mielenkiintoista robottien kanssa. Robotiikan kanssa tehtävä työ on mun mielestä sen takia tärkeä. Tietysti mun mielestä se on ihan äärimmäisen mielenkiintoista, koska kaikki niin kuin Skifi-sarjoja kattoneet, niin ne rakastaa niitä robotteja, jotka jollain tavalla tukee ihmistä toiminnassa ja mistä tulee jonkinlaisia kavereita meille. Ja mä olin ihan varma, että mun elinaikana se ei tule tapahtumaan, mutta nyt vihdoin ja viimein mä oon tullut vahvasti siihen tulokseen, että seuraavat 10 vuotta tulee olemaan robotiikassa jättimäisiä harppauksia. Mielenkiintoista, että millä tavalla se robotiikka tulee tänne niin kuin tuotteeksi näin meidän arkimaailmaan. Ja se, mitä me toivotaan, että missä se tulisi, niin on esimerkiksi, että se auttaisi meitä, kun me vanhetaan, niin kun me mennään esimerkiksi senioritaloihin ja muihin, niin meillä on semmoinen apulainen, joka auttaa sukkia jalkaa ja poimimaan tavaroita ja niin edelleen. Se on kaunis ajatus, mutta yleensä niin kaikki nämä ennustukset menee väärin ja loppujen lopuksi saattaa olla jotakin ihan banaalia, mitä kukaan ei ajatellut. Se saattaa olla joku robotti, mikä ostetaan kotiin, mikä vaan
siivoo vähän meidän poissa ollessa, mutta yhtäkkiä kaikki haluaa sellaisen. Eli siitä tuleekin joku robottipölynimuri jatke, joka siivoo paljon enemmän, mutta siis ainut mikä on varmaa on, että se tulee muuttamaan yhteiskuntaa ihan tavattoman paljon ja me ei enää tunnisteta sitä täksi, mitä me nähdään vuonna 2025. Robottien kanssa se eroaa tietotekniikasta positiivisella tavalla siinä mielessä, että siellä pääsee rakentelemaan. Se on niin paluuta perinteiseen insinöörityöhön, mistä mä oon aina tykännyt, että siellä pääsee niin kolvailemaan. Välillä ne pikkasen hajoaa. Tuossa pari viikkoa sitten me täällä salaa lenneltiin meidän droonilla yöllä, niin me vahingossa lennettiin se seinään ja meidän tutkimus siltä osalta pysähtyi siihen, kunnes me saadaan uusia osia. Musta se on sen takia tosi makeeta, että se ei ole pelkästään ohjelmointia, se ei ole pelkästään väkästelyä, vaan se on kaiken tämä yhdistelmä ja sen lisäksi pääsee vielä tutustumaan moniin muihin aloihin. Me vaihdettiin Joni joku aika sitten viestejä ja sä lähetit mulle yhden, joka vähän löi mut ällikällä ja siinä luki näin, että digitaalisen maailman osalta suurimmat tutkimusongelmat on kenties jo ratkaistu ja tekoäly siirtyy yliopistoista yrityksiin. Jotta tämä ei olisi tarpeeksi, niin sä lisäsit vähän kierroksia ja sanoit, että meidän pitää edelleen opettaa opiskelijoille oikeat työkalut ja perusteet, mutta yritykset voittavat jo nyt yliopistot uusissa tutkimustuloksissa ja innovaatioissa. Suomenkin investoinnit tekoälyyn osoittautuvat turhiksi ja nyt kannattaisikin investoida johonkin muuhun teknologiaan, jotta pääasiassa kehitetään yliopistoissa. Palotellaan vähän tätä sun lausumaa osiin. Suurimmat tutkimusongelmat on kenties ratkaistu. Oikeasti. Kyllä musta tuntuu siltä, että niin kuin 20 vuotta sitten mun oli helppo luetella, että tällaisia juttuja meidän pitää ratkaista, että me voidaan tehdä jotakin, mikä on sitten tekoälyn näköistä. Ja jos mä katson sitä mun listaa, niin kyllä sieltä on niin kuin kaikki ratkaistu ja sen lisäksi paljon semmoisia ongelmia, mitä mä en olisi edes keksinyt sinne. Ja muun muassa se niin kuin luonnollisen kielen käsittely oli semmoinen, että monet tutkijat ajattelivat, että sitä ei vielä moneen tutkijasukupolveen niin aletaan edes miettimään, että se on niin hankala ratkaista. Ja nyt sekin voidaan näiden kielimallien jälkeen niin merkitä ratkaistuksi ongelmaksi. Eli siis tämä kehitys on ollut nopeampaa. Se on ollut valtava, siis se on ollut täysin ennakoimatonta ja nyt se on niin kuin, tutkijoiden ongelma ei enää ole löytää ratkaisuja, vaan tutkijoiden ongelma alkaa olla löytää ongelmia, jota ei olisi ratkaistu. Pitäisi olla niin kuin laajempi mielikuvitus. Kyllä. Ja niin kuin minusta se, kun sanotaan, että laatikon ulkopuolelta, niin nyt se on jo minusta se laatikon ulkopuolinenkin maailma jo tongittu aika pitkälle. Ja siitä tulee se niin kuin ajatus, että onko tämä tieteenala semmoisena ainakin, kun me se nähtiin, niin aika lailla valmis. Se, mistä meidän pitää huolehtia Suomessa, on se, että nyt nämä menetelmät, mitä on kehitetty, niitä pitää opettaa jokaisessa suomalaisessa yliopistossa. Esimerkiksi niin kuin opiskelija, kun tulee tänä päivänä pääkaupunkiseudulle ja Tampereelle, niin varmasti saa niin kuin laajan kattauksen ja oppii käyttämään niitä työkaluja, mutta kaikkiin muihinkin yliopistoihin pitäisi tuoda se opetus sinne. Tietysti jonkun tasoinen tutkimus myös sinne, mutta se, että me sanotaan, että me nyt kansakuntana aletaan satsaamaan tähän yhteen teknologiaan, niin se olisi minusta aika vaarallinen päätös. Niin sä sanot tuossa sitaatissa, että Suomenkin investoinnit tekoälyyn osoittautuvat turhiksi. Mitä investointeja sä tarkoitat ja millä tavalla turhiksi? No siis tietyllä tavalla, niin kuin nyt varmaan tutkimusrahoituksestakin otetaan kakusta palasia ja sanotaan, että tätä pitää käyttää tekoälytutkimukseen, tekoälytohtoreiden koulutukseen ja niin edelleen. Mä mieluummin jakaisin sen ihan siis sillä tavalla, että kaikki alat saisi siitä kilpailla. Jos ne haluaa soveltaa tekoälyä, niin se on ihan ok. Silloin sitä voi tehdä, mutta mun mielestä sitä ei pitäisi suunnata, koska meillä ei ole mitään näyttöä, että tämä on nyt niin kuin jollain tavalla poikkeuksellisen kannattava investointi. Minkään muun lisäksi kuin sen lisäksi, että me taataan, että jokaisessa suomalaisessa AMK:ssa yliopistossa on tietty osaamistaso, että ne pystyy sitä opettamaan. Koska jos työkalut on valmiit, ne työkalut pitää näyttää, niitä pitää päästä opiskelijoiden kokeilemaan, mutta se niin kuin tuleva kehitys ei ole enää meidän tutkijoiden käsissä, vaan se on niiden opiskelijoiden, kun ne menee maailmalle, ne saa ideoita yrityksistä ja niin edelleen. Ne alkaa käyttää niitä työkaluja. Ne työkalut saattaa olla jo melko valmiita. Mikä meidän osaamistaso korkeakoulussa tällä hetkellä on näiden työkalujen kanssa? Kuinka hyvällä tasolla me ollaan? No siis minusta suomalainen osaaminen yleensä on niin kuin niillä asioissa, mitä me tehdään, niin tosi hyvää. Mutta toki mulla on hirveästi tietämystä, mitä muualle. Musta tuntuu, että nämä tunnetaan aika hyvin ja aika laajalti nämä menetelmät jo tällä hetkellä.
ehkä meidän pitäisi käydä jopa korkeakoululta läpi ja niin kuin katsoa, että löytyyhän teiltä tietyt kurssit opetuksesta, että ne opiskelijat pääsee niitä kokeilemaan. Kammata järjestelmällisesti systeemin läpi. Taas kerran sanoin, että pääkaupunkiseutu, Pirkanmaa, täällä on aika niin kuin, hyvin asiat, mutta meillä on niin kuin 3 miljoonan populaatio muuallakin, mikä pitäisi niin kuin palvella samalla tavalla. Mikä voisi sun mielestä olla se seuraava iso uusi asia tai yliopistoissa nyt kehitteillä oleva teknologia, jossa niin kuin Suomella tai jopa Tampereella voisi olla kilpailuetu? Mikä voisi olla sellainen särmä, jota muut ei ole vielä pystynyt tässä teknologiassa hiomaan? Tähän kysymykseen on ihan mahdoton vastata mitään muuta kuin ketun häntä kainalossa. Eli joku semmoinen, mitä itse haluaa tehdä. Se on sallittua tänään. Joo niin, mutta mä ajattelen sitä just sillä, mä itse, kun mä niin kuin jollain tavalla aloin vähän kyllästymään omaan niin kuin alaani, mihin mä olin päättänyt, että mä eläköidyn tämän alan tutkijana. Mutta koska tämä kehitys tuli, maailma muuttui niin paljon, niin mä aloin niin kuin itsekin miettimään, että niin kuin, voiko mä nyt ottaa tämän mun osaamiseni ja vähän vaihtaa niin kuin alaa. Ja silloin mä aloin katsomaan, mikä ala oli niin kuin insinöörialoista toki mulle mielenkiintoinen, mutta samaan aikaan semmoinen, mikä näytti vähän semmoiselta niin kuin tietotekniikka 20 vuotta sitten. Vähän semmoista, niin kuin, että väkästellään jokainen ratkaisu aina yksityiskohtaisesti ja mikä ei yleisty. Ja minusta robotiikka esimerkiksi oli semmoinen, ja mä ajattelin, että tänne on tuotava tämä tekoäly, datasta oppiminen, ja silloin niin kuin robotiikka voi ottaa suuren harppauksen. Sitä jo tapahtuu paljon maailmalla, mutta esimerkiksi sanotaan nyt vaikka Pirkanmaalla on paljon yrityksiä automaatiossa, isoissa koneissa ja niin edelleen, jotka voisi itse asiassa lähteä kehittämään ja olla aika lailla maailman kärjessä siinä kehityksessä, mutta se hetki on nyt. Niin 5, 6, 7 vuotta sitten niin kaikki puhui robotteista. Robotit oli tosi niin kuin hot ja sitten ne katosi vaan johonkin ja kaikki rupesi niin kuin puhumaan tekoälystä. Ja nyt sitten näyttäisi ilmeisesti siltä, että robotit olisi palaamassa takaisin eturiviin. Sä oot hyvin kuvannut, että tekoäly on päässyt nopeasti aika pitkälle, mutta kahvikuppia se ei osaa vielä siirtää. Tämä on nyt sitten todella se seuraava iso haaste. Se on niin kuin, siis monihan pelkää sitä ajatusta, että tekoäly vihdoinkin pääsi fyysiseen maailmaan käsiksi. Tällä hetkellä kaikki, mitä tekoälykehityksessä on tapahtunut sillä digitaalisessa maailmassa. Kielimallit ja kaikki, niin ne on kuitenkin niin kuin tietokoneen kovalevylle talletettua dataa. Mutta yksinkertaisinkaan asiaa, niin kuin vaikka tekoäly haluaisi mitenkään, niin se ei saa vesilasia putoamaan tuosta pöydältä, koska sillä yksinkertaisesti ei ole minkäänlaisia niin kuin ulokkeita fyysiseen maailmaan. Ja tietysti se luonne, tietysti välillisesti. Se pystyy soittamaan jollekin ihmisille ja sanomaan, että siirrän tilillesi, jos tulet tänne studioon ja tönäiset on mukin. Mutta niin kuin, se ei pysty tekemään sitä niin kuin käyttäen sillä tavalla, että ihminen ei ole siinä välissä. Ihminen instrumenttina. Ihminen instrumenttina. Ja se on mun mielestä se mielenkiintoista, koska kun se pystyy sen tekemään, niin silloin mun mielestä jotenkin ollaan täytetty se tehtävä, mikä alun perin oli tekoälyllä. Niin jos me ajatellaan tekoälyä tai esimerkiksi näitä isoja kielimalleja, niin tekoäly sehän on yksulotteinen. Tai jos me ajatellaan kuvia, niin se on kaksulotteinen. Mutta kolmiulotteista maailmaa se ei oikein kai tällä hetkellä osaa tulkita. Ja silloin kun me mennään sinne puolelle, sitten me aletaan puhua tästä, mistä sä puhut nyt, fyysisestä AI:sta ja fyysisestä tekoälystä. Niin mitä sä arvelet, miten kaukana on se kynnys, että nämä kyvykkyydet alkaa niin kuin syntyy tämä fuusio tekoälyn ja robotiikan välillä, niin ne sovellukset voisivat olla merkittäviä? No, musta se on taas sillä tavalla, että se on niin kuin pelottavan nopeasti etenevä ala tällä hetkellä. Että niin kuin meilläkin laboratoriossa robotti tällä hetkellä oppii täysin olematta ollenkaan fyysisessä maailmassa. Se on täysin niin kuin simulaatio. Maailmassa opettelee asioita, mutta sen jälkeen se siellä opittu ohjelma siirretään fyysiseen robottiin ja se osaa liikkua siellä automaattisesti sen perusteella, mitä se on nähnyt simulaattorissa. Ja musta se on niin kuin jo aikamoinen edistysaskel, koska simulaattorissa sillä ei ole aikarajoitetta. Ensinnäkin oikeiden robottien kanssa on se ongelma, että jos niillä pitää ottaa vaikka 1 miljoona kertaa yrittää tuo kuppi ottaa pöydältä, niin meillä hajoaa tuhansia robotteja siinä aikana. Jonkun pitää koko ajan olla valvomassa ja painamassa nappulaa, jos se on hajoittamassa jotakin siellä. Ja se data on vaan mahdotonta, mutta simulaatio taas on maailma, missä se pystyy käymään 1000 vuoden edestä oppimista 1 yön aikana. Ja sieltä esimerkiksi tulee tämmöisiä niin kuin hyppäyksiä, että se tavallaan vähän niin kuin ihminenkin miettii päässään jotakin suoritusta ja sen jälkeen oppii siitä, niin me roboteilla pyritään siihen samaan.
Siis vaikka se ikään kuin opettelee kuplassa, Kyllä. niin sen jälkeen kun se tulee sieltä oikeaan maailmaan, niin se on melko hyvin niin kuin valmistautunut siihen, mikä sitä kohtaa. Vaikka kuplassa, niin kuin, eikö niin, siellä on se, mikä hänelle on annettu, mutta sen jälkeen niin... Kyllä. Ja se niin kuin, siellä kuplassa on se hyvä puoli, että se on vähän niin kuin Matrix-leffassa, että sinne voi kuvitella mitä tahansa. Että sanotaanko, että jos se törmäilee liikkuessaan ihmisiin, niin se ei haittaa, me laitetaan vaan simulaattorin liikkumaan ja kävelemään ihmisiä. Ja sen jälkeen, kun me otetaan taas se simulaattorista ne digitaaliset aivot oikeaan robottiin, niin se osaa väistellä ihmisiä siellä. Se osaa jopa tarvittaessa pysähtyä ja antaa tietä, joku menee siinä ja se jatkaa. Ja musta niin kuin fantastista on se, että me ei ohjelmoitu mitään sitä, vaan se oppi sen kaikilla niillä menetelmillä, mitkä nyt tekoälystä tuotettiin simulaattorissa. Mäkään en uskonut siihen vielä 1,5 vuotta sitten. Mä olin sitä mieltä, että tämmöinen simulaatiosta oikeaan maailmaan siirtyminen ei onnistu. Mutta nyt kun me ollaan niin kuin itse todistetusti saatu ne toimimaan, niin nyt niin tämä tulee musta olemaan ihan mieletön harppaus, koska me ei olla enää rajoituttu fyysiseen maailmaan. Me voidaan opetella niitä jossakin vähän niin kuin tietokonepeleissä, mutta ne toimii fyysisesti oikeassa maailmassa. Päästetään ikään kuin tekoäly irti maailmaan. Kyllä. Täytyy toivoa, että se oppii siellä kuplassa myös kohteliaisuuden ja hyvät tavat. Mitä sä arvelet, mitkä alat maailmassa, mitkä tuotannollisen toiminnan alat, niin ehkä muuttuu tämän seurauksena nopeammin? Tämä on hyvin spekulatiivinen kysymys, mutta että olisiko tällainen nopeimmin käytössä valmistavassa teollisuudessa, ehkä terveydenhoidossa, logistiikka tulee nopeasti mieleen, että siellä varmaan jo nyt ollaan vähän niin kuin käsi kytkimellä. Joo, siis kaikki nuo, mitä mainitaan, kaikki missä niin kuin valmistetaan jotakin tällä hetkellä roboteilla tai muilla, kuljetetaan tavaraa, mehän nähdään sitä jo päivittäin. Ja oikeastaan fyysinen, joku kauan aikaa sitten jo sanoi, että kaikki työ, että niin kuin ihmiset aina kysyy, että onko minun työni vaarassa. Mä kysyn, että jos sun työ on sitä, että sä pääasiassa mietit, ja sun ei tarvitse mennä asiakkaiden luo eikä muualle, sä olet kaikista helpoiten niin kuin korvattavissa. Ja sen takia mä mietin, että terveydenhuollossa ehkä jotkut robotit ja muut tulee hitaammin, mutta lääkärin työtä helpottamaan tulee varmasti tekoälyä todella nopeasti. Ja sille on niin kuin melkein kutsumus sen takia, koska se vie niin valtavan summan kansantalouden rahasta, että ajatus on se, että sitä rahaa voitaisiin käyttää jonnekin muualle, jos ei sitä menisi sinne. Tätä on todella niin kuin epäsuosittu mielipide, mutta mä niin kuin aina sanon, että miettikää, kun hakeudutte niin kuin lääkäriksi lukemaan, koska se saattaa olla ammatti, mikä ensimmäisenä niin kuin vaihdetaan tekoäly. Siis tavallaan niin kuin sanot, että ne ammatit, joissa kuvitellaan, että ollaan parhaiten suojassa, niin ei välttämättä ollakaan. Ja että joidenkin jossain toimialoilla niin ammattikuntien niin kuin sisäiset valtasuhteet saattaa niin kuin muuttua, että lääkärin valta ohenee ja sitten taas vastaavasti hoitajat saattaa voimautua tai tapahtuu jotain odottamatonta. Kyllä, ja niin kuin lääkäreissäkin toki niin kuin kirurgin työ on niin kuin edelleenkin se, mikä siis pääasiassa se on tuommoista käsillä tehtävää ja työtä, niin se on paljon hankalampi korvata sieltä. Mutta monesti lääketieteessäkin on niin kuin diagnoosi on kaikista hankalinta, että minulla on se potilas ja minulla on monesti valtava määrä materiaalia, mitä on aikaisemmilla hoitokerroilla sieltä kerätty. Eihän kukaan ihminen enää pysty käymään niitä läpi siinä 15-30 minuutin aikana, mutta tekoälyllehän se on ihan niin kuin napsaus. Kun mulle tulee potilas, niin mä voisin jo sanoa sille, että voitko käydä seuraavan potilaan materiaalit läpi ja pohtia, että minkälaisen ongelmien kanssa nyt tulee tänne näin, ja kysyä sen siltä. Mä veikkaan, että se menisi aika usein aika tarkasti oikein, mikä sieltä tulee. Wow. Tullaan vielä hetkeksi tulevaisuudesta takaisin nykyhetkeen. Sä olet hahmotellut tutkija Asko Lehmuskallion kanssa ideaa, jonka työnimi on Generative AI for Good, jossa te olette valjastanut deepfakein hyvään käyttöön. Kerro vähän, mikä sen idea on. No tästä menee pääasiassa todellakin kaikki kiitos Askolle, koska mä aloin miettimään niin kuin viimeisiä asioita, mikä mua vielä niin kuin täällä puhtaassa tekoälyssä kiinnostaa. Ja siis se oli niin kuin luoda videomateriaalia, luoda kuvamateriaalia, mikä on täysin luotua, mutta kukaan ei pysty sanomaan, että tämä ei ole todellinen tapahtuma. Ja tietysti siinä on niin kuin ensimmäinen ajatus mullakin oli, että tätä voidaan käyttää pahaan. Mä voin käyttää tätä hyökätäkseni poliitikkoja vastaan, hyökätäkseni kaikenlaisia niin kuin, valtion rakenteita vastaan luomalla semmoista materiaalia,
laittamalla sen verkkoon, se löydetään sieltä ja sitten luullaan sitä todeksi, ja kukaan ei enää välitä, onko se totta. Ja siis mä esittelin tämän Askolliaisena hänäkin, että hän ei näe tätä ollenkaan, että toi on täysin vanhakantainen niin kuin tapa nähdä sitä, että hän näkee, että se voi olla esimerkiksi journalistiikassa ja muussa, niin itse asiassa työkalu, millä me voidaan edelleenkin raportoida diktaattoreista ja muista, mutta suojella meidän materiaali kokonaan. Julkaista edelleenkin sitä materiaalia, vähän niin kuin samalla tavalla, kun lehdessä sanotaan, että henkilön oikea nimi on tiedossa, mutta tässä on, niin me voidaan sanoa, että tässä on teille kuvamateriaalia, tämä ei ole todellista, mutta kaikki mitä näette vastaa sitä, mitä tapahtui, ja oikea kuvamateriaali on meidän tiedossa. Toisin sanoen suojellaan sivullisia heidän identiteettiään sellaisissa tilanteissa, jotka saattaisi, tämä on journalistille tietysti niin kuin iso kysymys, eettinen kysymys, että mitä voi paljastaa aiheuttamatta tarpeetonta vaaraa muille ihmisille. Ja se oli mun mielestä niin kuin tietyllä tavalla, että se kaikki työkalut, deepfakekin todennäköisesti hyvin, se ensimmäinen käyttötarkoitus oli ihmisiä vastaan, mustamaalaaminen ja niin edelleen. Mutta kaikessahan on aina se toinen puoli, ja minusta on hauskaa, että niin kuin muut alat löyti ne niin kuin positiiviset käytöt näille teknologioille. Pahan voi aina kääntää hyväksi, jos niin haluaa. Se on hyvin lohdullinen ajatus, johon on hyvä lopettaa. Suurkiitos vierailusta, professori Joni Kämäräinen. Kiitoksia.